Joonas Saalami. Ollaan nyt täällä teidän toimitiloissa. Te olette Lämmitysenergiayhdistyksen jäsen ja teette huoltoja ja asennuksia ja kaikkea tähän liittyvää. Olette valtuutettuja, niin sanotusti kurssit käyneet ja ammattitaitoisia. Mutta sen lisäksi te olette myöskin esimerkillisiä siinä, että teillä on myöskin täällä omassa toimitiloissa järkevät systeemit. Täällä on öljylämmitys, vesilämpöpumppu ja sitten siinä rinnalla vielä tällainen järjestelmä, mikä osaa niin sanotusti valita kaikista järkevimmän lämmitysmuodon kyseisen hetkenä. Kerropas tästä hiukan tästä teidän järjestelmästä. Joo, eli meillä on täällä hallin lämmitysjärjestelmä, niin kuin äsken puhuttiin, ja me kehitettiin tämmönen Stockblock pörssisähköohjain laite, ja tässä on nyt meillä itsellä esimerkkitapaus, eli tänne on määritelty hintaraja, milloin öljy menee edullisemmaksi kuin ilmavesilämpöpumpun käyttö, ja tämä ohjaa meidän lämmitystä sitten ihan täysin, että silloin kun sähkö on edullista, niin ajetaan vilpillä, ja silloin kun sähköhinta nousee, niin tämä järjestelmä kääntää lämmityksen automaattisesti öljyn puolelle. Pystytte itse määrittelemään ne, millä arvoilla te haluatte pelata niin sanotusti. Kyllä, eli laitteesta pystyy määrittelemään tämmöisen niin sanotun minimikäyntiajan. Eli jos nyt otetaan esimerkkinä joku omakotitalo, niin tarvitaan 1000 litran varaa ja energiaa 8 tunnin verran. Niin laitteeseen asetetaan 8 tunnin minimikäyttöaika. Sitten laitteeseen pystyy asettamaan maksimikäyttöajan, joka tässä tapauksessa on 24 tuntia. Ja sitten pystyy asettamaan hintarajan, ja se on meillä asetettu 4 senttiä. Eli normaalitilanteessa, kun sähkön hinta on yli 4 senttiä, niin vuorokaudesta haetaan ne 8 edullisinta tuntia, mikä on se minimiaika. Ja sitten taas, jos sähköhinta tippuu alle 4 sentin, niin se järjestelmä automaattisesti kerää sieltä ne edullisimmat tunnit pois ja maksimissaan käyttää 24 tuntia. Eli jos vaikka katsotaan viime viikkoa, kun oli sähköhinta siellä sentin kieppeillä, niin laitteisto kävi 24 tuntia, koska sähkö oli edullista. Aivan. Sitten siinä oli semmoinen oma sovellus, mikä on myöskin teidän tekemä. Eli teillä on tämmöinen yhteistyökumppani, mikä on sitten koodannut tällaisen sovelluksen, millä sitten pystyy seuraamaan sitä. Näytäpäs sitä hiukan. Kyllä, eli puhelinsovelluksella niin sanotusti verkkosivun kautta pystyy tarkastamaan laitteesta asetuksia, missä mennään. Pystyy katsomaan tämän vuorokauden tunnit, että mitkä ollaan päällä. Ja heti kun pörssisähköhinta on päivittynyt, niin pystytään katsomaan sitten seuraavan vuorokauden hinnat. Ja täältä näkee automaattisesti, että mikä on ollut meidän kulutuksen keskihinta ja mikä sitten taas on ollut koko pörssin keskihinta, niin pystyy nopeasti katsomaan, että oliko laitteesta mitään hyötyä. Aivan. Ja tosiaan laite on 2-kanavainen, että meillä on ensimmäinen kanava ohjaamassa sitten vilpin ja öljykattilan välistä käyntiä. Ja sitten kakkoskanava on pistetty sillä lailla, että jos sähkön hinta on alle sentin, niin silloin lähtee myös sähkövastus päälle. Eli niin sanotusti käytetään sitä edullista energiaa sieltä hyödyksi sitten. Aivan. Vesitilavuutta meillä on tässä noin 3000 litraa, niin siihen mahtuu kyllä sitä energiaa ihan kiitettävästi. Aivan. Tuossa olikin toi ilmavesilämpöpumppu. Kerros hiukan, minkälainen se on. Eli meillä on Mitsubishi Electricin Ecodani, Mitsubishi Electricin Hydroboxi laitteisto käytössä. Että tässä on 12 kilowattinen kone. Se on ehkä tähän meidän tarkoitukseen hiukan alimitoitettu, mutta se mitoitettiin hiukan niin kuin tahallaan. Kun meillä on nämä Teillä oli hallitilaa? Hallitilaa on 500 neliöä uutta hallia, missä on lattialämmitys, sitten on 200 neliöä vanhaa hallia, missä on sitten konvektorilämmitys ja sitten on omakotitalo, missä on noin 100 neliöä sitten sekalaista lämmitystä. Aivan. Hei, käydään nopeasti katsoa se öljykattila. Saat kertoa siitä kanssa vähän tälleen pääpiirteittäin. Eli tää pärähtää sitten aina kans välillä käyntiin täältä. Juu, tää pärähtää sitten käyntiin, kun sille on tarve, että meillä on tämmönen Thermaxin tuubikattila tässä 70 kilowattinen ja öljypolttimena on tommonen Bayranin moniöljypoltin, että sillä nyt on välillä poltettu tämmöisiä rypsiöljytyyppisiä sun muita tavaroita, mutta ihan polttoöljy toimii ihan yhtäläisesti kanssa. Ja se on teholtaan säädetty johonkin noin 70 kilowattiin, niin aivan. Siitä saadaan sitten huippupakkasilla sun muualla sitten. Kun rupeaa pakkaset paukkuun, niin täällä kyllä öljykattila pärähtää käyntiin. Juu,
Ja lisäksi on järjestelmään sitten tehty vielä tämmönen. Eli on tämmönen niin sanotusti yksinkertainen on kaunista, että kun suntti kääntyy 100%, niin mikrokytkin naksahtaa ja se lyö sitten öljykattila väkisin päälle. Ja. Eli jos ollaan tilanteessa, että on vilppilämmitys, koska sähkö on edullista, mutta paljon pakkasta ja vilppi ei ihan riitä, niin tämä nasauttaa sitten öljykattila siihen rinnalle taas käyntiin. Ja sitten kun suntti taas kääntyy siihen pienempään asentoon, niin sitten se tipauttaa taas öljyn pois, ellei stockblokki toisin käske. Aivan, kyllä, kyllä. Ja niin kuin sanottu, niin te myöskin itse sen lisäksi, että teillä on omassa käytössä nämä, niin tähän myöskin asennatte näitä omakotitaloihin ja yrityksille ja kaikille, ketkä näitä nyt sitten ikinä tarviikaan. Kyllä, asennetaan. Tämä stockblokki on tosiaan meidän ihan omaa tuotantoa oleva laite. Että se tuli markkinoille tuossa noin vuosi sitten. Kauppa on käynyt ihan suht ok. Ja netistä löytyy www.stockblock.fi. Kuinka paljon te olette asennellut näitä tämän tyyppisiä juttuja? Nyt tehdään hybridilämmityksestä, puhutaan paljon, jos niin kuin öljylämmitteinen talo on ja sitten just tätä ohjautuvuutta, millä pystytään sitten ikään kuin automatiikan kautta sitä järkevästi ohjaamaan sitä lämmitysjärjestelmää. Siis ihan normaaleihin tämmöisiin omakotitalon öljykattiloihin, missä on sähkövastus, niin on asennettu useampia näitä laitteita, että on asiakkaan kanssa mietitty hänen öljyn ostohintansa ja laskettu sieltä sitten vähän, että mitä siitä tehoa saadaan ja sen mukaan asetettu sitten tämä hintaraja laitteeseen. Eli se vaihtelee sitten tämän öljykattilan ja sen sähkövastuksen välissä. Et jopa näin yksinkertaiseen sovellukseen, niin tämä toimii erittäin hienosti. Aivan, aivan. Tuleeko jotain muuta mieleen, mitä nyt itse haluaisit vielä tässä mainita? Ei nyt oikein sen kummempaa. Ehkä kokonaisuudesta jäi vielä sen verran mainittamatta, että sitten meillä on vielä tuolla hallin puolella sillä lailla, että siellä on ilmalämpöpumppuja ja sitten siellä on noita vesikiertoisia konvektoreita, niin tämä laite ohjaa myös niitä. Että jos öljykattila lähtee päälle, niin silloin vedenlämpö on kumminkin niinku reilusti kovempaa, niin käytetään konvektoreita. Mutta sitten taas kun ilmavesilämpöpumppu on päällä, niin sitten käytetään taas ilmalämpöpumppuja. Et se on vielä sillä lailla hybridisoitu siihen. Se on tämmöinen hybridien hybridi. Juurikin näin. Joo. Mutta sovelluksia on todella monia. Yes, hyvä. Kiitos Joona. Kiitos.